Kierrät tänne, niin näet, pystyt kuvaamaan tästä puskelta. Pistääksä uudet korvat? Tervetuloa kuukausiviikolle 2012. Näin. Kato, sä olet tässä sinne. Joo. Sä olet kätevä. Sä oot tosi kätevä. Nyt me kuullaan kaikki tästä, pistetään noin. Tervetuloa kuukausiviikolle 2012. Tunnetko sä? Kukas siinä on? Kukas tossa on? Mahtaisiko löytyä aika läheltä tosta? Onko samannäköinen?